3D-tulostettu ruoka. Vuonna 2030 3D-tulostimet ovat vallanneet elintarviketeollisuuden tuotantolaitokset. Suuret tulostimet tulostavat nopeasti ruokaa suoraan pakkauksiin. Työ on täysin automatisoitua. Pikaruokaravintoloiden aika on ohi. Pizzan saa tulostettua suoraan kotiinsa. McDonald'sit on korvattu hampurilaisautomaateilla, joista saat tilattua hampurilaisaterian vain napin painalluksella. Sinua ei enää tarvita. Astronautit saavat vihdoin kunnon ruokaa avaruuteen 3D-tulostimen avulla. Loppu tämä esitys nyt on. Kiitos.